Kaikkia ylös! Sanelukirjoitus tänään! Henri, sinä hirveä oppilas! Et vieläkään osaa kirjoittaa! Hei, tänään onkin loistava päivä olla sairas. Henri, joko sinä nousit? Minä en voi oikein hyvin. Kuules, sinä voit oikein hyvin. Pue päällesi ja harjaa hampaat. Äiskä ei välitä, vaikka tartuttaisin koko koulun. Ei, luulen, että hän on todella sairas. Hän on kalpea ja kuuma. Hän ei voi mennä tänään kouluun. Se onnistui! Henri, mikset sinä ole pukeutunut? Sinähän sanoit, etten minä voi tänään mennä kouluun. Minä puhuin äsken Pekasta. Pekka! Sairasko? Ei! Se on epistä! Miksi sinä uskot Pekkaa etkä minua? Älä viitsi jankuttaa, Henri. Joka tapauksessa vauvanpuuterilla minua ei petkuteta. Minä haluan jäädä kotiin! Voin jo paljon paremmin, äiti. Minä haluan kouluun. Meillä on luonnontietoa tänään. Henri, sinä et ole sairas ja sinä menet kouluun. Pekka, sinä olet sairas ja sinä jäät kotiin. Miksei kukaan huomaa minun basiliskojani? Tässä on pelastus! Hyvänen aika. Henrikin. Oh, paras sitten lähteä ennen kuin minäkin sairastun. Hei hei! Näyttää siltä, että sinunkin pitää jäädä kotiin, Henri. Yes! Se onnistui! No niin, mars sänkyyn, Henri. Jos olet sairas, sinun pitää levätä, eikä sitten pelata tietokoneella. Mutta äiti, tietokonepeleistä minä voin paremmin. Jos kerran jaksat pelata, jaksat mennä kouluunkin. Miten tuo on olla sairas, ellei saa pelata tietsikalla? Äiti, minulla on nälkä! Äiti, minulla on jono. Sänky on liian kuuma! Äiti, sänky on liian kylmä. Voi hyvänen aika. Äiti! Minulla on hirveä olo. Teidän on pärjättävä itseksenne, kunnes isä tulee. Minulla on jo parempi olo. Saanko jo pelata? Hyvä on. Mutta toisitko ensin minulle lasin appelsiinimehua? Ellet jaksa hakea, sinun on paras mennä lepäämään. Ole kiltti ja tuo Pekalle vähän jäätelöä kurkkulääkkeeksi. Ai! 1 Pekalle, 2 minulle. 1, 3 minulle. Ettei vain Pekka Raukko sairastu uudestaan. Halo? Täällä on rehtori. Henrikö puhelimessa? Ei! Täällä on Pekka! Henri Nynny kantelupukki pikkuveli!
Joo, vai niin? Onko äitisi kotona? Minulla olisi asiaa sanelukirjoituksesta, johon Henri ei tullut. Ei ole kotona. Tarkoitan, äiti on ulkona. Ja sitä paitsi Henri ei tule kouluun. Ei enää ikinä. Eikö? Ja miksi ei? Henrillä on niin korkea kuume, että hänen aivonsa sulavat ympäri lattiaa. Anteeksi, pitää mennä pyyhkimään ne pois. Kuulemiin! Oo. Henri, missä minun mehuni viipyy? Ja missä minun jätski? Kun minä olen kuningas, sairaita saa olla vain yksi kerrallaan. Ja se sairas olen minä. Henri, tuliko posti? Taisitko sen minulle? Tosi tylsää olla kiltti! Henri, ole kiltti, avaa ovi. Päivää, poju. Onko vanhempia kotona? Äiti on, mutta se on sairas. Ja minun pitää siivota. Voin huutaa äitiä. Äiti! Ei, anna olla. Kerro vain äidille, että tehdään pikku remonttia ja suljetaan vesi pariksi tunniksi. Lopeta, pörrö! Se on Pekan! Kerromme sitten, kun on valmista. Henri! Tullaan! Pörrö! Se on vain sairaille! Kiitos. Kuka oli ovella? Joku mies, ne kai sulkee veden. Voi ei, että juuri tänään. Olin unohtanut sen kokonaan. Henri, kuulehan. Laske kylpyamme täyteen. Täytä sitten kattilat, vesikannut ja kaikki muutkin astiat ja nopeasti. Ja vie jäätelö Pekalle. Vihdoinkin! Ja nyt tietsikkaa pelaamaan! Että voikin olla huono tuuri! Henri, ole kiltti ja tuo minulle huopa. Ja minulle kuuma vesipullo. Minulla on kylmä. Minulle lehti. Minulle kirja. Yskellääkettä. Nenäliinoja. Henri, avaisitko oven? Henri kiltti, avaa ovi! Vettä tulee taas. Sulje pian kaikki hanat. Hieno homma, vielä yksi määräilijä. Mitä? Halusitko vielä jotain? Kuuman vesipullon tai lämpimän huovan? Ei kiitos. Mukavaa päivää vaan. Mukavaa päivää! Hyvä on, pannaan listalle! Hei! Mitäs nyt? Hiljaisuus! Kukaan ei huutele minulle pyyntöjä! Vihdoinkin! Voi Henri, minulla on ihan hirveä olo. Menen vuoteeseen. Äitikin on kipeänä ja äidille piti hakea mehua ja Pekalle jätskiä ja sitten Reksi soitti ja putkimies kävi ja piti täyttää kaikki astiat ja... Wow! Eikä kukaan sulkenut hanoja ja nyt minulla on niin kylmä. Ja nyt minäkin olen sairas, se on